Oho, mitäköhän siellä mahtaa olla? Mitäköhän tässä on? Prepaid Saksasta. Mitä mä olen tilannut? Mitä mä olen tilannut, mikä on tämän kokoinen? No mitäs ihmettä nyt? Mitäs ihmettä nyt? Katsotaan, mitä me on saatu. Mitä me ollaan saatu? Mitä mä oon tilannut? Aivan! Aivan! Kyllä! Kyllä! Mahtava homma. Mä tilasin ennen joulua mun mielestä jo tämmösiä mirroreita, eli peilejä, hemmetti vieköön, kun ei tuu mieleen sanat. Niin puhelimen takakuoreen kiinni. Mä otan yhden tämmösen, siellä on tommonen pieni peili, jonka mä laitan takakuoreen, niin mä voin sit käyttää sitä myös vlogaamiseen siinä mielessä, että mä voin käyttää sitä parempaa takakameraa niin, että mä näen kuitenkin mitä mä kuvaan. Kun mä asetan tämän oikeaan paikkaan siinä puhelimessa, niin sen pitäisi toimia ikään kuin näyttönä, että se on sitten näyttää just sen, mitä se kamerakin kuvaa. Se pitää löytää tietenkin se paikka, että mihin se tulee. Ottaa tästä nyt esimerkiksi vaikka tämä puhelin, niin mä laitan sen johonkin tohon näin, niin se on sitten siinä. Jaha, okei, joo, no niin, noin. Ja täältä tulee se peili. No niin, joo, tämänlainen se peili on. Siellä on tommonen teippipuoli tossa ja sit on se peili. Tää on itse asiassa isompi kuin mä ajattelin. Katsotaas. Mä laitan sen kuitenkin tähän silikoonikuoreen. Mä en menetä tän aitoa takaosaa, koska siitä saattaa jäädä jälki. Niin tää tulee johonkin tähän. Johonkin tähän tää tulee. Näin. Niin se näyttää suunnilleen tältä. Olisiko se hyvä tossa pitää? Vai tulisiko se sitten tohon vierelle ehkä mieluummin? Et mä tosiaan niinku, se pitää saada semmoiseen kohtaan, että mä uskon, että se on suunnilleen samassa. Eli mun pitää testata tätä monessa paikassa ja sitä kautta sitten. Joo, ei siinä sen. Siitä kun mä sain niitä mirroreita, eli peilejä, niin mä tein tähän tällaisen ratkaisun. Eli se on suunnilleen silloin siinä kuvan kohdalla, kun niin minä katson täältä yläkulmasta. Ja mä laitoin tuohon alas teippiä sen takia, että mä en oleta, että ne osat näkyisi siinä videolla tai kamerassa, kun mä kuvaan. Että mä näen itseni tosta kulmasta, tuosta pienestä kulmasta, niin se riittää. Silloin mä tiedän, että mä olen kuvassa. Esimerkiksi mun pää ei silloin katoa sinne. Niin kuin, se ei mene niin kuin tavallaan liian ylös tai liian alas. Niin se on ihan hyvä mittari siihen. Toi nyt auttaa, jos mä tällä kameralla joskus teen jotain tai puhelimella kuvailen. Siinä on pieni tommonen pumppu nyt jo, mitä silloin väliä. Sitten toi teippi on vähän mitä on. Vielä toistaiseksi mä laitan siihen kyllä jonkun paremman. Kun mä kotiin pääsen täällä, tai on täälläkin kyllä noita teippivaihtoehtoja, mutta tää nyt on ihan jees toho hommaa. Joo. Nyt onhan se nyt vähän hassun näköinen tietenkin, tää nyt ihan yleistä on tämmösiä niinku puhelimissa, mutta mulla se voi siinä olla ja tämän pitäisi pysyä tässä ihan jees, vai pysyykö? Kyllä siinä pysyy ihan jees, joo. Kyllä. Siinä on nyt se vanhan ajan kamerapumppu sit, mutta se on vähän erilainen joo, kun se on peili. Juu. Se on ihan oikeasti, tää niinku on näppärä juttu, että mä tiedän tästä näin, että kun mä näyn tuolla, niin mä varmasti näyn silloin kamerassakin. Toimii. Toimii, tekee asiansa. Paitsi että se oli liian iso. Se olisi voinut olla pienempi. Mutta joo, se riittää ihan tämmöisenä.